mummoni maketaa maistaamaan. Siellä en sentään viipyä voi. Hyvästi mummoni oi. Nyt ajan autolla Petsaamoon, Petsamon kuninkaan kartanoon. Hylkeet hyppyvät haikalatui, ja karhu huutavi hui. Kuulehan kuningas Petsaamon, tässä nyt sun vävypoikas on. Missä se prinsessa piileekään, tuo hänet autoon, että mä näen. Prinsessa autossa nyt jo on, siksipä jätänkin Petsaamon. Hei porot pienet, ne jälkeen jää, niin kovin kiitävi auto tää. Kaukaa huudan mä mummolle, nyt minä Petsamon matkan tein. Prinsessan minä sieltä sain, täällä hän istui autossain. Nyt olen mummoni polvella, prinsessa istui toisella. Kaikki on käynytkin parhain päin, kun olen sen täällä näin. Se oli kuule semmonen Martti Korpilahden kirjoittama Maitoparran Petsamon matka.